Hyökkäjä Sami Mutanen, 3 ottelun viikko jälleen käynnissä. Tiistaina CHL-ottelu, torstaina Oulussa Kärppiä vastaan. Ikävä kyllä, niukka tappio Oulusta, mutta mitä hyvää, mitä huonoa ottelussa oli? No se oli tasainen vääntö. Ehkä alku kärppien hieman, mutta päästiin hyvin peliin mukaan ja hallittiinkin monen otteeseen peliä. Että, sitten rankkarei tappio, että ne nyt kääntyy aina jommalle kummalle, että nyt oli kärppien vuoro sitten voittaa. Mitä tästä on otettava mukaan seuraaviin otteluun? No, kyllähän siinä hyvä työteliäs ilme oli ja saadaan se alku vielä paremmaksi. Siihen heti päästään pelin kiinni tiukasti, niin hyvä tulee ja meillä on huomenna hyvä mahdollisuus KK:ta vastaan. Minkälaista vastustaja odottelit nyt KK:sta, vaikka sinne sarjan Jumbox onkin kova alasryhmä jämähtänyt, niin minkälainen porukka on tulossa? No, kova joukkue on, että ei niitä sarjasijoituksia tässä vaiheessa toina hirveästi katella, että siinä pisteerotkin on aika pieniä ja siinä ei todella kova joukkue on ja iso työmaa huomenna edessä sen suhteen, että ei tule mitään ilmaiseksi. Entäpä oma alkukausi? Ei ole vielä maaleja nyt syntynyt, mutta syntyisikö se sitten vaikka KK:ta vastaan? No, toivotaan näin. En ole siitä mitään sen isompia paineita ottanut. Yritetään painaa joukkueen eteen hommia ja toivottavasti tulee jossain vaiheessa.